Olen Pekka Niemi, toimin erikoislääkärinä Neon kuvantamisosastolla. Magneettikuvaus on menetelmä, jolla saamme leikekuvia potilaan elimistöstä. Sen etuna on hyvä herkkyys erilaisille pehmytkudosvaurioille. Menetelmä sopii hyvin aivojen, selkärangan, nivelten, vatsan ja verisuonten kuvauksiin. Asiakkaan tullessa tutkimukseen hän ilmoittautuu ja hänet ohjataan odotustilaamme. Hei, mulla oli varattu aika magneettikuvaukseen. Tervetuloa. Ole hyvä. Sieltä hoitajamme hakee hänet ja ohjaa pukuhuoneeseen, jossa riisutaan ylimääräiset metalliset esineet ja tarvittaessa vaatteet, jotka sisältävät metallia. Samalla käydään vielä asiakkaan kanssa tutkimuskaavake läpi, jossa vielä varmistetaan, ettei asiakkaalla ole mitään kehon sisäisiä metalleita, esimerkiksi sydämen tahdistimia tai muita, jotka saattaisivat estää tutkimuksen. Magneettikuvauksia teemme Neossa kahdella potilasystävällisellä laitteella. Uusinta tekniikkaa edustaa 3 Teslan laite, joka asennettiin Neon marraskuussa 2013. Sen etuna on tavallista suurempi kuvausaukko, mikä tekee tutkimuksesta potilaalle tavallista miellyttävämmän ja mukavamman tuntuisen. Potilas ajetaan putken sisään, jonka jälkeen hoitaja poistuu tutkimushuoneesta suorittamaan kuvausta. Radiologimme sanelee kuvat, joista menee tieto hoitavalle lääkärille. Asiakas kuulee lausunnon sitten hoitavalta lääkäriltä ja sen perusteella asiakas ohjataan eteenpäin.